Että semmoset juhlat oli nyt. Ei huono. Niin, se oli eka kerta. Niin. Sitten se oli kyllä aika kova aika, kun siksin se. Ole, sehän eilen rupes mulle vittuilemaan, mitä kokkelin enää. Mitä? Sehän rupes vittuilemaan eilen mulle. No. Et mitäs kokkelin enää? Ne sanoo, että vittu mitä en oo oottanut, ja pupilit on 10 senttiä päästä pihalle. Niin on aina. Ei, en millään, missään nimessä. Mie en semmosia ole, en. Mie pojat on käyttänyt. Niin, mie en. Ja vielä alkaahan nenää valakkusemään. Ei kyllä kovin kaksisia nää mökit oo. Ei oo. Kyllä te oot tommosen rypyreissä. Ihan rypyreissä on ihan ok, mut silleen niinku sanotaan, niin vittu. Ja sanotaan, kun se on ollut vielä vähän pitempänä niinku huutkuun loppuun. Niin, tos on ollut lämmintä oikeesti. Niin. Ois pystynyt tossa ulkona olemaan. Ei tullu rapuja. Mie luulen, et siitä se on. Kympi pyöri vaan peli. Kyllä. Missä käytää yli? Minä takaa. Peruuta. Tämä loppuu. Varo. Aja oi. Siinä on Josen Pema. Josen Pemalle. Eikä mene. Mennä vaan. Lähtee lähtee kun palkaa. Ei niin jarru. Ei se silloin lähde edes jarrukaan. Elä aja oikein. Tuolla. Onko? No nää vieläkään. Tuo käydä kärkä. Mitä on sulta? Hyvin se lähtee kahdella turpoa. Ei se ole kahdella turpoa? Ei, en neljä vettä. Suomessa se pitäisi olla. Paljon siinä on hevosia tullut? Ei kuinka. Mun siinä vittu. Kolme litraa. Se on ihan murakaa. Soitat sen pillarilla ja pillaa turpoa. Ei me olla tätä kalvoa muuten. Osaisit hyvin tulla, muistit. Muistan. No hyvä. Helppo. Helppo. Onko hyvä talo? No oli ihan ok, oli ok. Ihan hyvä. Hyvä sauna oli ja kaikki oli. Onko hyvä ruoka? Minun ruoka? Oli, kun jäi sitä leipiä vielä jäi muutama. Vielä jäi muutama leipä syömättä. Joko se teet kaarinaan? Valmis. Katohan tuo pettänyt tietää. Eihän tää vittu. Aiko se löpö
vastannut eilisen päivän tätä. No, no. Nyt varovasti, että se upoo. Anna mennä vaan vauhille. Siihen jäät muuten kiinni. No löpöhän se on särkinyt. Just oikein. Siksi minä haluan valkeampi. Kyllä tuo, joo. Tämä mökki vuokraa muuta. Eikö sitä, onko tämä vuokraa? Oma. Niin, on vaan. Oi, mikä on paikka. Kyllä niin. Ei siinä ole muun muassa. Tuohan on saatana siisti mökki. Tuo taitaa olla niitä uusimpia. Joo. Helvetin mukava reissu. Oli. Oli. Ei siellä tullut niinku ikävät noitten pohjoissa. Ei. Ja sitten tuo huumori lentää. Kato, kun ei minkään tappelu eikä mitään saatana. Niin. Ja sitten kaikille pilkataan, jokainen osaa nauraa itselleen. Niin. Mä kyllä Nino. No Nino on. Mut se kyllä Nino oli heti se niinku uhriutui siinä. Niin. Pysähtyy sellillä, niin Arttu käy tupakaossa. Meinaisikö mennä patuun? Eihän se ole. Ai niin, eihän se ole. Eikä viikolla. Joo. Niin kotona kalsarit. Kalsarit kädessä, niin. Ei tuo kallis ollut, jos emätti on 20 siitä mökistä ja kirjusin maksanut peltiä. Se ei maksanut mitään. Saman verran me ollaan rahaa, kun tänne tulee. No niin jo. Tämä myynnissä kaikki, 3,5 miljoonaa euroa, koko 6 000. 30 miljoonaa. 3,5 miljoonaa. Hän haluaa myydä. Kyllä. Kuka voi ostaa? Kenellä on rahaa, ei kenelläkään. Eikä kukaan, en vie usko, että kukaan maksaa 3,5 miljoonaa. Ne on vanhoja nuo mökit jo. Ne pitäis peruskorjata ihan kaikki. Niin pitää. Tuossakin lattiat niin vinossa on vittu. Se ei mennyt se takaovia kiinni. Niin ja olohuonetta kun lähti sinne missä me on kutsuttu. Niin miesti helvetin. Ihan. Samoin on lämmin. Me ei tarvitse edes ottaa. Mikä myö? Joo. Joo, ei siinä tarvinnut niin kuin mäkkeen osa, että se vietti niin. ihan niin kuin...
vähän eilen muutama savu. Sitä pystyn polttamaan, kun mä oon keuhun. Niin se ei... Mikä pöpöhönnä, niin mä oon keuhun. Joo. En mä kattonut kuin yhden vaan kahden savun myötä, mutta ei se... Joo. Jaroit pitää ottaa tuota... Jauhettele vähän eilen. Niin pitää. Tosissaan nuo sähkötupakat unohtuu ihan. Ne on myrkkyä. Ja myrkkyä niitä. Niin. Koko ajan sitä oli tarjolla. Oli. Ihan koko. Yksi vielä. Ja sitten yksi vielä. Löpövätin vielä itseit semmoset pienet ekstra. Elä! Että olet läpivarustaneet niin sekaisin teille. Elä! Joo. Ei yhtään ymmärtänyt. Ei juuri. Rentoon meininki, että ensimmäisenä siellä ei kukaan ruvennut pyrkiä. Pipo kiristi kettä. Niin. Tempastiin koukkelit pöytä ja ruvettiin vaan niistämään siitä. No hetken se, kun Pino nähti, niin alkoi sille se pipo. No niin, ja se alkoi. Pelkää auto on tämmöisen samanlaisen, mutta ehkä sen super.
Se on se Super Peak, kyllä se on vahva ja hyvä auto. Aina. Mistä tästä? Kyllä. Toinen, ylhäällä.